Tuominen Jasse, kotoisin Lahdesta ja 27 vuotta ja tänä vuonna 28. Aloitin uran ihan Lahdesta pelaajapolku sieltä Reippaan kautta ja FC Lahteen ja siitä sitten maailmalle noin 6 vuodeksi ja pelasin 3 vuotta Valko-Venäjällä ja 2 vuotta Ruotsissa ja viime kausi meni Norjassa Norjan pääsarjassa Tromsø Rivers ja nyt sitten takaisin Suomessa. Hienoa fiiliksiä totta kai tuun takaisin Suomeen ja ehtinyt näkee ja kokea kaiken näköistä viimeisen 6 vuoden aikana, että nyt oikeastaan oli vähän sellainen fiilis, että voisi hakea ehkä tulla takaisin koti Suomeen ja hakea ehkä vähän uutta vauhtia ja silleen ollut ehkä niin kuin oman peliuran kannalta etsinyt vähän sitä oikeat paikkaa ja sitten Kuopio tarjosi hyvää pakettia kokonaisuudessaan ja olin tosi kiinnostunut ja sitten itse asiassa kävin täällä ja sain tosi positiivisen kuvan kaikesta toiminnasta ja ihmisistä, ketä täällä oli, niin sitten se oli lopulta aika helppo päätös lopulta. Että innokkain mieli ja tosi motivoituneena valmistautuu uuteen kauteen, että valmiin hommi. No omat tavoitteet, totta kai haluu ehjän kauden, ollut viime vuosi vähän rikkoista, niin ehjä kausi ja totta kai haluu olla se tehomies tällä kaudella, että saa oikeastaan löytää sen oman pelin ja sitä kautta saa autettua joukkoja niillä tehoilla ja totta kai joukkojen halu menestyä ja europelit yksi tosi iso motivaattori, että kyllä itse ainakin haluaa, että päästä sinne lohkovaiheeseen ja sitten ja totta kai taistellaan mestaruudesta ja se on tavoite, että niin. Olisiko mun 15 virallista maaottelua, että nyt viimeisimmästä on vierähtänyt jo 2-3 vuotta, mutta tein debyytin vuonna 2017, ne oli näitä talvimaaotteluita Abu Dhabissa ja sitten pääsi aika hyvin siihen messiin ja sitten ei tullut sinä vuonna hirveästi vielä tai annettu peliaikaa, mutta sitten seuraavan vuonna pääsi pelaamaan Valko-Venäjällä enemmän ja sitten Rive kutsui messiin ja sitten oikeastaan sitten Nations Leagueas lähtien sitten aina EM-karsintoihin sai silleen säännöllisesti peliaikaa ja totta kai kysyit, niin hienoa ja ylivoimaisesti paras muisto mun uralla tietysti, että kun mentiin kisoihin silloin kuuluisena 15. marraskuuta, niin se on kyllä oman futisurankin yksi kohokohdista tähän mennessä. Moro, tulkaa kesällä paikan päälle ja kannustaa meitä menestykseen ja seuratkaa mua ja KuPSia somessa.